Paljon kiitoksia haastattelusta. Tämä on meille erittäin tärkeä kysymys. Mikä inspiroi työtänne ilmastotoimien ja ihmisoikeuksien puolesta? Minulle inspiraationa on kuunnella niiden ihmisten ja yhteisöjen, kokonaisten kansojen tarinoita, jotka kärsivät ilmastonmuutoksen vaikutuksista tällä hetkellä paljon suhteettomammin kuin monet muut, ja ymmärtää, että heidän kokemuksensa antavat meille selkeimmän osoituksen siitä, että se mitä teemme ei ole oikein. Se ei suojele kenenkään ihmisoikeuksia, erityisesti oikeutta terveelliseen ympäristöön, ja ymmärtää, että nämä tarinat antavat meille merkityksellisimmän ja aidon suunnan ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi, jotta voimme tehdä päätöksiä, joilla on todella myönteinen vaikutus elämään, terveyteen, kulttuureihin ja luontoon. Kaikki nämä yhdessä tukevat terveempää ilmastojärjestelmää. Paljon kiitoksia